No niin, moi taas. Mä olin pitkään miettinyt vähän pidempää projektia tuohon Omegaan. Ja silloin kun tuo R28 hajosi, niin siitähän mullekin tulikin pidempi projekti. Eli silloin heinäkuun jälkeen, tai nyt tuossa oikeastaan elokuussa uudestaan, kun se meni rikki sen 15 kilsan ajan jälkeen. Mä rupesin miettimään, että olisipa jees, jos se olisikin automaatti siinä. Ja käydään tällä videolla ne vaihtoehdot läpi, mitä mä kelasin siihen, että mikä automaatti siihen tulee. Eli vaihtoehto 1 on Aisinin L110. Ja jos joku tietää, mistä vehkeestä se on, niin aika komea juttu, koska sehän on Lexuksesta GS 450 hybridi. Ja se, miksi mä oon se hybridin vaihtoehtosta kiinnostunut, niin oistaan se niinku aika makeeta tavallaan, kun se vaihdelaatikko on semmonen, että siinä on niinku, siinä vaihdelaatikossa itsessään 2 moottorigeneraattoria, millä saa 200 kilowattia lisää tehoa. Ei se ole ihan varma se 200 kilowattia, mutta siis paljon kumminkin lisää tehoa. Ja mua aina kiinnostaa se hyvin toimiva moottori. Ja tommonen turbo, kun se kumminkin spuulaa, niin jos sä ajattelet, että sä kevennät sitä sen taakkaa siinä alussa, niin sehän spuulaa nopeammin. Tietty, kun se tulee, että on kevyempi koppa, niin vetää kovempaa. Siellä on toinen moottori työntämässä. Mutta tosiaan, nehän on suunniteltu joskus 2000-luvun alussa varmaan. Eli luultavasti ne protokollat, millä ne juttelee se inverteri ja se loppuauto sieltä niin toisillensa, niin ne on aika yksinkertaisia. Niinhän ne onkin, että siihen on joku tehnyt jo semmoisen open source ohjaimen ja se juttelee ihan suoraan sille inverterille ja se inverteri pyydellä ihan sarjaliikenteen vaan, niin kuin, kuinka paljon vääntöjä otetaan moottorista irti. Niin aika tavallaan makea juttu olisi semmoinen, mutta niitä on lähinnä noissa niin sähköautoissa ollut, että sitten on lukittu se sisääntuloakseli ja silloin sä pystyt ajamaan niin pelkin sähkömoottoreissa. Mutta ei ole vielä kukaan laittanut semmoista niin persekoneeseen autoon tai mihinkään muuhunkaan, missä on polttomoottori. Olisi mielenkiintoinen homma, mutta sitten jos rupeat miettimään sitä toista puolta siitä, että miksi mä en siihen lähde, niin varmaan tulee ainakin 150 kiloa lisää painoa. Vaihteisto on varmasti painavampi kuin sieltä moottorit sisällä. Sitten pitäisi laittaa se inverteri ja jonkunlaista akutkin vielä tuohon autoon. Ja sitten painoa tulee lisää ja iso miinus ehkä siinä mulle olisi ne äänet. Että se CVT-vaihteistohan, sehän on semmoinen variaattori. Ja jos katsot Lexus GS 450H:sta jonkun videon, niin se on silleen, että se kiertää sen 6 tonnissa koko ajan, se auto kiihtyy se, mitä se kiihtyy. Niin ei ne äänet oikein ole niin mun makuun siinä hommassa. Että se Aisini saa jäädä. Sitten seuraava vaihtoehto mulla olisi toi ZF 8HP70. Ehkä kovin aski kaikista, koska 8-vaihteinen automaatti. Sä voit lukita turbiinin joka vaihteella. Siellä löytyy aftermarket-kontrollereita jonkun verran jo. Ja sitten siihen löytyy myös semmoinenkin kontrolleri, mikä vaan niinku juttelee sen vakio TCU kanssa. Se on aika makea systeemi. Sehän voi silloin yhdistää periaatteessa mihin tahansa moottoriohjaimeen. Mä laitan siitä linkin tuohon videon kuvaukseen, että mistä sä löydät tämän Conformansin, mistä mä puhun. Mutta jatketaan siitä ZF Askista, eli 8HP70. Se on se vaihtoehto 2. Tosiaan makea aski. Ja sekin on semmoinen, että siinä niinku mekaanisesti ei rajoiteta miltä vaihteet sä voit mennä millekin, vaan se on niinku kytkimet kytkimelle ja siinäkin varmaan se ohjaus on semmoinen, että se, tavallaan kun sä oot vaihtamassa vaihetta, niin se, tavallaan ne vaihteenvaihdot on pikkasen päällekkäin siinä, niin, ja sen takia se on niin nopea. Makeet juttuja ne on siellä Saksassa keksinyt tollaselle vaihteistolle. Miksi mä siihen päätynyt, niin on se hinta. Et ne ei ole ihan ilmaisia askeja ja sitten ne vaihteisto-ohjaimet on niinku aika kalliit niihin. Lähtee jostain niinku tonnista, varmaan pari tonnia. Ja tosiaan nämä 2 puolalaisella Turbolanikilla ja HTG:llä, niin sä joudut kumminkin modaamaan sen vaihteiston sisuskalut sieltä. Ja ne ohjaa suoraan niitä solenoideen. Siinäkin on hommaa jonkun verran modaada se. Ja varsinkin sit HTG:stä, niin
siinä ei ole ehkä kaikki niinku vielä ihan silleen kondiksessa. Mä oon etsinyt videoita niistä YouTubesta, niin ei niitä hirveästi löydy, mutta ne mitä löytyy, niin HTG:stä ei saa kauhean hyvää kuvaa. Eräskin puolalainen kaveri, niin silloin HTG:n kanssa käynyt silleen, että se on heittänyt jostain 80 pakin päälle kontrolleri. Ja se on kyllä semmoinen ominaisuus, mitä ei ehkä siltä toivoisi. Ja pari vaihtoehtoista on rikki. Ja tietenkään niin kuin kaikissa viritysosissa, niin valmistajallahan ei ole mitään vastuuta siitä toiminnasta. Eli käytännössä vastaat itse siitä, niin on se vähän ikävää se, niin tekee tuommoista. Turbolamikista vaan löytyy hyvää, että se tuntuu toimivan tosi jees. Ja sitten oli tää Conformance, mikä jutteli Canvailalla sillä vakio TCU:lla. Mutta se on tosi makea, että se on tehty silleen, mutta muahan kiinnostaa se, että mitkä on ne maksimit, mitä sä voit siitä vaihdelaatikkosta ottaa irti. Eli kuinka nopea sen oikeasti saa vaihtaa. Voit sä vaihtaa sillä niinku vaikka momentin muunin lukittuna vaihteita. Ja kaikki tämmöinen, se on niinku tosi mielenkiintoinen, että mitä kaikkea sä voitkaan sillä tehdä. Joten päädytään vaihtoehto 3. Ja, eli tuohon noin. Se on ZF:n 6HP28. Se kestää sen saman 700 Nm vääntöä, mitä se 8HP70. Mutta ainoa vaan, että nää on ihan pilkkahintaisia. Eli toi äsken tuli 3 tuntia Latviasta himaa. Ei maksa juuri mitään. Samanlainen. Mekaniikka ei rajoita, mikä pykälä sieltä laitetaan seuraavaksi sisään. Ja ehkä vielä enemmän aftermarket-kontrollereita. Varsinkin jos sä modaat sen, koska man joutuu kumminkin modaamaan, mutta siinä on sama juttu se TCU-vakio, no se on tuolla sisällä siinä venttiilipöydässä kiinni. Ja mä joudun sen kumminkin modaamaan silleen, että ne tuleekin ne solenoidut suoraan tuonne liittimelle, mikä on tuolla toisella puolella. Sittenhän se vastaa periaatteessa 6R80 vaihteistoa. Ja siitä rupeakin löytyy pikkasen enemmän tietoa, koska se on Jenkeissä aika suosittu peli. Esimerkiksi yksi video nauratti, että se oli 9 sekunnin auto varttimaililla ja $250 vaihteisto suoraan Aromikselta. Ei ole 9 sekunnin autoa, mutta sama hintainen vaihteisto. Eli semmonen siitä nyt tulee, ja toi oli Jaguarista tää luoto. Ja kun voi miettiä, että miksi just Jaguarista, mutta kyllä sillekin on ihan syysä, se selvinee ehkä joskus, jos aika riittää. Mutta kyllä se nyt ekaksi näytetään tähän Opelin V6, ja niin kuin näkyy, niin aika paksun adapterin siihen joutuu vääntämään väliin. Ja sitten kaikki nämä sähköt, millä se saadaan toimimaan ja kaikki muu. Niin kyllä tässä on pikkasen puuhastelua. Mutta makeita juttuja ja mä oon ainakin ihan liekeis tästä projektista. Tämmönen olisi pitänyt tehdä niin kuin paljon aikaisemmin. Tuu mukaan seuraa edistymistä ja jos tykkää, niin pistä peukkuu videolle ja tilaa kanava. Seuraavassa jaksossa sitten ruvetaan miettimään, miten toi tuohon yhdistellään. Mulla on vähän adapteria siihen piirretty ja sitten tonne keskelle niin tulee tuolle turbiinille ja missä oli ennen silmälaakerikampurasta sinne adapteri kanssa. Se lisää sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit ja nähdään sitten taas. Moi moi!